täällä saavuttu tänne Hossa umpivalakkeiselle ja elettäisiin syyskuun alkupuolta. Ja kyseessä alkaa olla viimeisiä kalareissuja tälle syksyä ja vetkin on kylmentynyt niin paljon, että pitää ihan pipoa päässä tällä reissulla olla. Ja tosiaan käytössä meillä on tällä reissulla taas vene ja lähtökohtaisesti lähdetään kalastamaan vetoa uistelle ja päivän mittaan voidaan sitten kokkeilla jikiä ja rannantakalastusta, jos niikseen näyttää. Ennen ei olekaan kalastettu näin syksyllä lohikallaan, niin ihan mielenkiintoista lähteä kokkelemaan, että joko se kala on siirtynyt matalempiin vesiin vai vieläkö se on tuolla syvään päällä. Ja pääsääntöisesti lähdetään kalastamaan taimenta ja isoa ahventa ja katsotaan, miten se kala on tänään purullaan. Eikä siinä, niin laitetaan tavarat kyyttiin ja lähdetään pikkuhiljaa siirtymään tuonne vesille ja katsellaan, miten siellä sitten asiat etenee. Heti ei kerätty kaikkia vapojakkaan virittämään vetteen, niin siellä on ensimmäinen kala nyt kiinni. Katsotaan, mikä täällä on. Ihan kohtuusti vappaa ainakin taitteli tuossa äsken. Tää jarru ei runnut kuvottamaan, mutta ihan hyvä kala saattaisi olla. Katsotaan, mikä kala täällä on. Tehän on taime heti alakkuun kiinni. Alamittainen vaan on. Kato, melko hypyntikin. Tämähän lähti oikein loistavasti kylläkin tämän päivän kääntyy. Alamittainen joka tapauksessa on, mutta kalaa kuitenkin heti alakujan kiinni. Erittäin loistava alaku saatiin päivä. Tuolta haavin kyyttiin. Haavi jotenkin oudosti mutkalla. Kyyvissä se joka tapauksessa on. Otetaanhan tuota kameralle asti nähtäville, että Mikä kokoinen kala täällä on. No niin, tosi ensimmäinen taimen tälle päivään ylös. Tämä on varmaan semmonen 40 senttiä suurin piirtein pitkä. Rasva evä leikattu, kuten tuosta peukalon kohdalta tuosta huomaa. Päästetään tämä kaveri jatkamaan kasvutaivalta ja jatketaan kalastusta. Onkeikkaa ei keretty tosiaan vettä siis saa. Ja uistetaan, katsotaan vähän, että minkälainen vaappu tuossa äskettä oli. Oli sitten, se lähti uimaan sinne. Vaappuna tosiaan on tämmönen. Katsotaan kättejä sitten mä saavi. Tää on melko lailla sotkussa tietenkin täällä haavissa. No, nääpä tossa selvittelen, mutta tosiaan on tämmönen pikkunen salamon vaappu. On mustaa ja vihreätä tuossa. Tuossa tosiaan ei oo varmaan tuota pitkä vaappu kyseessä. Niin tuommoisella tuli. Katsotaan vähän tuossa myöhemmin vähän tarkemmin vielä, että mitä sitten on käytetty tänne ja mikä on toiminut. Ja ei muuta kuin uutta kallaa kiinni ja Joni on tosiaan soutuvuorossa, niin meikin kelloa tämän Jonin kalan tästä ylös. Oltiin tuossa aika rannan lieppeltä, ei ollut hirveän pitkä matka tuohon rantaan, niin siitä jypsähti kiinni. Tämä tuntuu suurin piirtein kyllä samanlaista mitä tuo äskeinen on, vaan katsotaan mikä sitä tullut. Tässä ainakin potkii venneversi kyllä vähän. Jarrua vähän löysin. Vähän enemmän. Sieltähän se tullut. Samanlainen kuin äskeinen kala. Meillä on tosiaan no muutkin vavat tällä hetkellä tuossa
vähän haetulla, niin katsotaan miten tuo saadaan näppärsi haavi pyörätetty. Pitää melkein vähän kikkailla tässä, että päässyt jo paremmalle puolelle. Niin, ja tässä on vielä semmonenkin homma, että meillä on tuo vaappu kiinni tuossa haavissa, niin tämähän menee astetta vaikeammaksi. On tämä pikkusen isompi kuin tuo äsken. Varsin virkkeä kala. Vähän eri verran on virtaa, mitä tuolla äskeisellä kalalla. Ei ole kerätty kyllä hirveästi vielä souvella ja kaikki vapaatkaan ei vieläkään ollut virressä, kun se levitteli vielä tuota entistä vappaa, mikä oli tuossa sopussa. Niin tämä ei ole tarttu kiinni. Nyt voisi melkein sanoa, että nyt on kyllä kalaa hyvin otillaan. Editas muuta. Tämä ei välttämättä kyllä hirveän kaukana ole 50. Saattaa olla pikkusen alimittainen. Ja 50 senttiähän se on rajaa siinä, että jos se on tuota rasvaevää leikattu, niin 50 senttiä on se rajaa siinä kalaa. Sieltä se ihan pikkusen pelkästään kiinni. Tämä joutuu ottamaan kyllä ikävä kyllä ihan niskaotteella. Katsotaan miten tästä päässyt kiinni ottamaan mistään kohdasta. No sieltäpä se saattiin. Vähän koukku irti. Tässä täytyy ihan käyttää jo pihtejä. Taas on rasvaevää leikattu kalaa ja tästä vielä mitta otetaan kaiken varalta. Pikkusen alta se on 50 oletettavasti, niin otetaan mitta ja päästetään sen jälkeen takaisin päin. Ja 42 senttiä oli mitta, niin vielä on varmistettu, että alan mittainen on, niin päästetään takaisin kalaa tuosta jatkamaan ellua. Sinne lähti heti syvyyksiin uiskentelemaan. Varsin makiasti kyllä lähtenyt tämä päivä tosiaan käyntiin näiden kalojen suhteen. Oikein niin mukava täällä. Pikkusen viileä vesi alkaa tuntua, kun tässä veen kanssa enemmän räpeillyt täällä, niin vähän alkaa sormeja palelemaan, niin räpikkeetkin pitää tällä reissulla mukana olla. Selvitellähän kamppit ja ei muuta kuin uistimeen vettä. Ensimmäinen tunteroinen on souvoitu tämmöisellä pienellä alalla, että syvään reunaan on vähän kierrelty. Ja nyt on semmoinen ensimmäinen tilanne, että saatiin kaikki vaatit ryhti. Että kaksi kallaa saatiin tuossa ensimmäisen kiekuran aikana ja molemmat oli alamittaisia. Niin toivotaan, että niitä tulisi mahdollisimman vähän päivän aikana ja päästä siihen mittakoon kallaan. Ja sitten ei haittaa vaikka tuommoisen isompiin ahvenneihin tai vaikka harjuksiin saataisiin, niin nekin olisi ihan hyvää. Pikkusen lakkaa tuuleksimaan tässä, niin toivotaan, että ei oikein myrskyksi ylly, että ei kylmän tuu ja sitten vähän hankaloittaa kalastusta siinä samalla. 13 astetta näkyy olevan veden lämpötila, eli melko paljon on huonot tuosta kesän lukemista. Niin tuossa katsottiin kaloja tuossa äsken vähän tarkemmin, niin siitä 800 metristä tuonne 15 metriin välille, niin väliveessä ja pohjan tuntumassa niitä kaloja oli. Että mennään nyt ainakin alakuun tässä vähän syvään puolella, niin jatketaanhan soutella. No niin, just tuo edellisen vavaan kerkesin saa tuon vesille ja ei muuta kuin seuraavaa kallaa kiinni. Ja nyt kyllä taas vaikutti silleen, että vähän isompi kala olisi. Paljon enemmän kyllä potsi tuossa heti aluksi. Toivottavasti tämä nyt olisi mitallinen kala. Ainakin varsin virkkeä tämä nyt on. Ei keretty kyllä monta kymmentä metriä mennä tuosta edellisen kalan vappautuksesta. Ne etii uutta kiinni. Kohtuu kevyen tuntunen kyllä kelata, mutta mitä äsken tämä vähän siimaa kerkesi vielä tämä kala, niin vaikutti kyllä juolle. Ja taimihan tämä toki on huomaa tuosta
Ja ei se paljon kyllä isommakin mene. Aika lailla sama koko luokka se on. On kyllä virkkeitä kaloja. Toki kun vesikin on kylmä tällä hetkellä, niin varmasti vaikuttaa. Kaukana tällä kalalla, että mitta tuli täytetty. Joo, tosiaan tuossa missä no äsken nuo kalatärpit oli, niin tuossa katseltiin vielä lisää luottamista, mitä kaikkea sitä löytyy. Vähän tarkasteltiin sitä aluetta, niin vähän pohjasta irti, niin oli muutamia tämmöisiä hyvänkoisia kaloja, että huomattiin, että vähän reilummin on tuossa tietyssä kohdassa. Kun tuo ranta lähtee syvenemmän jyrkästä tuonne 10 metriin, niin siinä hyviä kaloja alkoi olla. Ja nyt sitten vähän ajatuksena, että ruvetaan enemmän perkkaamaan sitä aluetta. Ja enemmän keskitytään siihen kohtaan, missä kaloja näkyy, niin kuin viisasta onkin. Sielläpä ruvetaan enemmän pyörimään. Ja tosiaan tuossa venneistä, niin luontokeskuksen kautta on vuokrattava näitä venneitä, mikä tässä meilläkin tässä umpparilla on. Ja näitähän kaiken kaikkiaan on 3 kappaletta. Ja tänne päin on tulossa, niin hyvissä ajoin kannattaa vuokrata, että venne sitten varmasti saa. Varsinkin kesän aikana saattaa sesonkin aika olla, niin kaikkein eniten kysyntää niille venneille silloin löytyy. Ja luontokeskuksella myöskin pystyy syöpöttelemässä käyvä. Siellä hyvät evät, lounat on, mistä evät voi käydä päivän väliin vetäisemässä, jos veto loppuu kesken. Mutta mennään kahtelemaan taas tuohon samaan kohtaan. Joni tosiaan soutelee tässä tällä hetkellä, niin soutaistaan tuonne toisen puolen rantaan ja sitä ruvetaan enemmän tutkimaan tuota rannan aluetta. Ja käytiin kierrettelemässä tuolla vähän eri paikassa tuolla toisella puolella tuolla saarella. Nyt tullut pari tuntia oikeastaan, että ei ole minkäännäköistä nykäisyä kuullut. Mutta tässä on hyvä hetki käydä välillä tuolla makkaranpaistossa. Niin tuossa on 3 semmoista hyvännäköistä makkaranpaistopaikkaa, niin käydään tuossa lähimmällä olevalla. Niin tehdään siinä uusia sotasuunnitelmia sitten loppupäivän jaksi. Lähdetään sinne päin soutelemaan. Tässäpä nyt ollaan syöpästy ja tutustuttu vähän tähänkin nuotiopaikkaan. Se Joni tuossa aikaisemmin mainittu tosiaan, että 3 nuotiopaikkaa tätä löytyy. Ja tämä kyseinen paikka, mihin nyt venneillä ajelehittiin, niin on tämmönen ihan perinteinen nuotiopaikka. Löytyy puuvarastoa, halakovarastoa tuosta ja ihan tämmönen perinteinen nuotiopaikka tässä. Tänne tosiaan päässyt ihan noita retkeilyreittejä pitkin, mitä polkuja menneet tuosta harjumaiseman tuntumasta rannasta ja
päästä. Ihan veneellekin päässyt, niin ajelehdit on ihan mukavasti. Lähellä kaikki nämä paikat tässä on. Niin helppo tulla pikkusen päivää lämmittelemään. Kylmä meinaa on vaan sisintä kalvoa. Tosiaan aamupäivä oli kalan suhteen hyvinkin semmonen ottiherkkä aika. Tuossa päiväseltä pikkusen ottihalukkuus hiipu. Sen vuoksi tässä tultiinkin nuotiolle hetkeksi vähän lämmittelemään. Ja nyt olisi tarkoitus lähteä sitten takaisin tuonne vesille päin. Itessään mitä kalat ollaan huomattu se luottamissa, niin ne on ollut tosiaan aika syvässä siellä 10 metrin syvyellä suurin piirtein. Niin samalla alueella pysytellään. Ja ikivälineetkin meillä tänään mukana ollut, mutta niitä ei ole vielä kokkeiltu. Ja katsotaan tuossa, että tulloko joku heitto tänään heitettyä. Ei ole oikein vielä siitä päätetty, että kummin me tehdään. Mutta lähdetään järvelle päin ja lähdetään tähän nauttimaan tämä loppupäivä näistä kaunista maisemista täällä Hossa kansallispuistossa. Minkä kokoinen se on, niin aina tälleen kallaa käsitellessä, niin hyvä kastella vähän tätä kästiä. Välineitä meillä tänään on käytössä. Ollaan puhuttu, että puisteluhommissa ollaan, mutta ja syväjiä käytettä, mutta sen tarkemmin ei ole höpistykään tästä päivästä näistä onkin vermeistä. Tosiaan sääntönä täällä umpivalakkeisilla on, että yksi kalastaja sai käyttää kahta vappaa ja 4 vappaa siis käytössä meillä. Meillä on Koneetin Pro Soutu tämmönen hommattu vapaateline, missä meillä mahdollisuus on tällä hetkellä kaiken kaikkiaan laittaa tuon 5 vappaa ja lisääkin telintä tuohon on mahdollista erikseen sitten hommata, mutta 4 vavaalla nyt tosiaan ongittaa ja jokaisessa ongessa mikä meillä on, niin on tosiaan se syväjä käytössä. Sitten siitä menee fluorokarbonin tapsi, semmonen vavaan mitta suurin piirtein ja siellä päässä sitten on uistinta sitten syöttinä. Täällä tosiaan esimerkiksi jos talvella käypi, niin kaikki nämä niin kuin keinotekoiset syötit on kielletty, että näitä luonnollisia syöttejä saa käyttää, luonnonmukaisia syöttejä.
Tätä voisi ehkä tehostaa vielä sillä tavalla lisäksi tätä kalastusta nyt, että jos olisi noita laanareita käytössä, niin olisi vähän enemmän menemään sivulla nuo ja luultavasti vähän vähemmän kaloja sitten säikyttelisi. Saattaisi pikkusen paremmin ehkä ottihalukkuutta parantaa. Ja tuossa aika vastakäytti sitten vielä heittelemässä sitä jikijäkin. Oli tuommoinen 5 metrin patti tuossa, niin kopastettiin sitä kun kalanekin alla, että vähän heittelyhommia. Joku siinä kävi jo niillä nykäisemässäkin, mutta sen suurempaa saalista se ei saatu kuin, että nytkyy jää se yritys meille. Että ihan mielenkiintoista, ihan pelkästään semmonen reissu, että jikivehkeellä kalastettiin. Siinä kyllä päivän saisi oikein niin lupposesti kulumaan täällä. Vielä tässä on peliaikaa jäljellä ja arssikkaakin on vielä sen verran korkealla, että vielä muutamia kierroksia tässä kerätään tehdä, niin yhtä laitetta pommitetta luuta sitten loppuaika, niin katsotaan onnistuuko mitallista kalaa tänä päivänä saa. Joo, se ilta-aurinko alkaa pikkuhiljaa tuonne kukkuloitten taakse laskeutua ja aletaan pikkuhiljaa lopettelemaan tätä kalareissua näihin tunnelmiin. Päiväsession jälkeen ei koettu kuin pari tärppiä ja nekin oli todennäköisesti noita alamittaisia taimenia. Aamulla kun heti saavuttiin tänne, olisiko ollut siinä 8:30 aikaa kun startattiin soutellu on, niin silloin oli kyllä kala heti hyvällä otilla, mutta ei saatu sitä mitallista kalaa tänään, että paras oli semmonen 5-2 rasvaevällinen ja 4-7 sitten rasvaevätö, eli kaikki oli niitä alamittaisia. Mutta eipä siinä tällä kertaa tämän kummempia, niin jos tykkäsit videosta, niin painahan peukko ylöspäin ja me jatketaan sitten ensi videon parissa. Ei muuta kuin morjentta.